No, haluatko tulla aviomiehekseni? Nyt ei ole vielä aviomies juttu, kun vasta kihin. Sitten reilu puolen vuoden päästä. Haluan. Tahdon. Eikö se pidä kysyä, että tahdotko? No niin, no tahdotko sitten tahdon. Sormuksen? Tahdon. Pujotatko sä tämän sormuksen nyt mun sormi? Sen merkittiin. No niin. Sulla pitää olla oma sormi. No, eikö minun pitää laittaa sen? No voi. Nyt nouset ylös. Saako nousta? Joo. Tahdotko sinä tulla mun? No niin, kyllä. Onko nyt oikea sormi eri vai kihilatuksi morsiammeksi? No niin. Myöhemmin tulleeko tulla kyllä. Mulla vähän näkö tuli. No mitäs, onko teillä nyt tarkoituksena mennä naimisiin nyt, kun menitte kihloihin? Älä heilu sinne, kun sanoo. No niin, reilun puolen vuoden päästä. Okei, eli teillä on häät tulossa sitten. On. Kai, jos ei hän kerkeä minun hermostu. Otatko kihloksen? Otihan mä jo. Ostan. Ja. Merkiksi vielä tämän vaatimattomuuden. Tietenkin. Kukka. Kiitos. Miten te ajatte juhliin nyt näitä kihloja? Ei mitenkään. Aamulla lähdetään romuun. No, jörnät. Illalla jörnät. Niin. Työn merkissä huomenna. Huomenna ruvetaan romuajaa tai pihaa siivuaan, kun ympäristölautakunta, tekninen lautakunta on niskassa, pitää siivoilla. Totta kai, siinähän meidän juhlat. Voi olla, että mä otan vähän alkoholia kumotin. Mikä sinussa tässä naisessa on niin ihanaa? Se ei pahantti mistään. Mä en ole ikinä nähnyt tämmöistä naista. Sille passaa kaikki. Se rakastaa minua. Siitä huolimatta, että mä oon tämmöinen apina. Vähän Sen kanssa ei tuu riitaa mitenkään. Mä oon testannut sitä 2 viikkoa ainakin. Se ei suutu yhtään mistään. Mä menet enemmän tunnetta kuin 2. Pahin sen sanaa sitten, että älä viitti. Hän laittaa mut ensin 2 viikon testiin. Millaiseen testiin? Niin, mä oon tullut sille koko ajan. Eikä se suutu mistään. Ja mä oon koittanut aijastaa helvettiin. Nyt mä oon aina sanonut, että kiitos mitä. Se on sen pahinta, kun se sanoo kiitos ja älä viitti. Se ei suutu mistään. Ei tämmöstä naista, tämä on enkeli. Nyt mulla taitaa tulla kyynelsilmä. Oho. En mä oo tämmöstä naista nähnyt koskaan. Jos mä voin, niin mä en luovu tästä mitenkään. Mutta jos joku vie tämän, niin totta kai mä sitten luovun. Sitten pitää olla nuorempia siemempi tilalle. Mutta nyt sekin tulee sinne. Niin, mutta toistaiseksi, niin jos vaan mä saan pitää, niin mä en luovu tästä mitenkään. Mikäs Markuksessa on niin ihanaa? No, no varmaan tämä kokonaisuus. Eli hänellä on tämä haalari. Miksi mä sanon? Haalari, romu, tajan puoli ja sitten hänellä on tämä puoli ja näin. Ja sitten mullehan oli niinku yllätys, mä en tiennyt, että hän on laulaja. Tämä tuli niinku aika yllättäen. Kerran mä en ole paljon tätä sosiaalista mediaa seurannut niissä tunnista. Haluaisit sä Markus laulaa nyt? En, kun mä join tuossa lonkkua, niin en mä viti. En mä pystynyt. Mä olisin pystynyt vielä aamulla, vaan mä join 6 lonkkua, niin mulla meni taas ääni. Sen verran tähän elettyy vielä niitä lonkkuja ja kaljoita, että ei pysty.